Hei! Minä olen Essi Kultanen Lappeenrannasta, innokas ja monipuolinen viestintäalan tekijä. Ja haluaisin tarjota osaamistani käyttöönne. Moni ympärillä onkin todennut, että tämä paikka voisi sopia juuri minulle ja nyt haluaisin kertoa miksi. Olen koulutukseltani medianomi ja minulla on vahva tausta viestinnästä. Viimeaikaiset työkokemukseni Saipasalibändissä ja ammattikorkeakoulututkintoni medianomina ovat vahvistaneet kykyäni tuottaa laadukasta ja vaikuttavaa sisältöä eri medioille. Minulla on kertynyt laaja osaaminen ja ymmärrys valokuvaamisesta koulutuksen, työn ja oman harrastuneisuuden pohjalta. Ja olen myös saanut kuvata moniin eri tarkoituksiin. Näistä esimerkkinä kuvituskuvaa Joensuun kaupungin käyttöön ja tapahtumavalokuvausta Etelä-Karjalan urheilukaalassa. Minulta löytyy myös kokemusta kevyiden videoiden editoinnista. Graafisen suunnittelijan taidot ovat parantuneet Saipasalibändin viestintää tehdessä sekä ihan vain omasta halustani kehittyä paremmaksi tekijäksi. Minulle Adobe Photoshopin käyttäminen on ollut mieluisaa vapaa-ajan puuhaa ja sen myötä minusta on kehittynyt myös teknisesti lahjakas. Minulle löytyy osaamista myös muista Adoben ohjelmistoista sekä Canvan käyttämisestä. Minulla onkin valmius tuottaa niiden avulla kiinnostavaa ja brändin mukaista grafiikkaa. Vaikka olenkin pääosin aina tehnyt viestintää yksin, niin silti olen päässyt tekemään monien eri tahojen kanssa yhteistyötä. Olen valmis oppimaan jatkuvasti ja sopeutumaan nopeasti muuttuviin tilanteisiin. Olen vielä ihan mukava tyyppikin. Hauska ainakin, jos ei muuta. Kiitos huomiostanne.